jännitys suuri meidän muun TV-striimin katsojen puolella, koska ihan kohta se alkaa. Kuinka suuri sun jännitys on tällä hetkellä arkissa? Ei oo. Aha, no niin. Ei oo. Mutta ehkä se alkaa sitten tuolta pikaa. Ja mä toivon, että se on taas semmoinen ylemmäinen juonto sisään meidän striimiin. Eli semmoinen, että ja seuraavaksi meillä on nykyään netissä toimiva muun TV, joka tulee tähän meidän slottiin. Okei, tässä on oikealla on meidän chatti ja vasemmalla on Assi-chatti. Okei. Ja ajatko sä jäänyt siihen? Hän ei jäänyt siihen, mutta tulee ihan kohta. Okay. Ja meilläkin alkaa ihan kohta hyvin jännittävä Assembly TV striimi slotti. Ja toivottavasti siellä. Mitä? Me ollaan livessä. Okei, terve. Mä jo juonsin meitä sisään meidän tuolla muun TV-striimin puolella. Meillä nyt vielä puuttuu juontajat. Ne ovat tulossa hetken päästä meille paikalle. Ja tässä on nyt Jäänst. Ja siinä on Lupu. Ja tuossa on Arkkis. Mä olin juuri selittämässä, että meillä on jännä hetki, koska Arkkista kakattaa. Et mä en tiedä, että niinku tapahtuuko jotain tässä tämän aikana, mutta se jää nähtäväksi. Tietenkään ei mitään tällaisen soveliaatonta kontenttia tule näkymään tässä striimissä, mutta sitten jatkoa tulee näkymään. Ja mä toivon, että teillä on hyvät fiilikset siellä Assujen puolella, ne jotka on etälaneissa. Mä haluaisin kysyä nyt tämän kysymyksen, mitä mä oon kysynyt useamminkin tässä. Minkälaiset etäassyt on ollut teille? Ootteko viihtynyt, onko ollut huonompaa, parempaa, jotain. Mikä on ollut plussat ja miinukset etäassuissa? Siihen voitte vastata ja subtitles would be nice. Unfortunately, we don't have subtitles. We can do that at this moment. So you have to just hear our elven language. Voi olla vaikea pelata se servoja. Se on varmasti totta, Insta-striimi. Ja levari katkas. Aha, se katkas. Ja vielä ei tullut vastauksia siitä, että minkälaiset on ollut etalonit, mutta niitä voi tulla hetkenä minä hyvänsä. Ja siellä rakastetaan Amikaa todella paljon. Yksi tietenkin, mikä itseäni kiinnostaa, on se, että kuinka outo olo teillä on tällä hetkellä siitä, että me olemme täällä. Kuinka oudolta vaikutamme, kuinka ihmeellistä tämä sisältö on verrattuna kaikkeen muuhun sisältöön, mitä olette nähneet siellä striimissä, senkin voitte kertoa. Se, mikä tulee itsellä nyt tässä tällä hetkellä mieleen, on, että minulla on hieno tämmönen muki. Eihän meitä tarvita tässä ollenkaan, Juha vetää. Kyllä. Mun piti vetää kyllä 20% sopimuksen mukaan, mutta se voi olla 20% tässä alussa, ja sen jälkeen se on 80% te, ne loput juontajat, jotka jossain vaiheessa tulee toivottavasti paikalle, koska tässä nyt on vähän yksinäinen olo tällä hetkellä. Koska tässä on vaan mä ja Arkki. Niin, se on hyvin yksinäinen olo minulle. Kyllä. Ja etalonit on ahtaat. Nytkin lähes kainaloa kutittaa eräs partaveikko ja käytävällä toinen mätänä. Ja, me voidaan auttaa tässä ruumiin poistamisessa, kyllä. Ja laita meille privaviestiä sieltä, i. Volde. Totta kai meillä on myös täällä muut palvelut. Meillä on täällä tämmöinen anime-tyyny. Ja se anime-tyyny on toiselta puolelta vielä erilainen, eli se on tällainen. Mikä on sun lämpipuoli tässä anime-tyynyssä, Lupu? Toi, yläpuoli. Ajaa. Pitää paeta Volden kainalaan, kun tulla mädännytään. Terve meno sinne. Ja hyvä, että otat Evolde yhteyttä minuun. Me hoidamme. Arkkis. Kerro. Ei kun sinä kerrot. Kuka sä oot? No mä oon Arkkis. Hyvä. Se oli siinä. Se on Arkkis. Se ei tarvitse mitään muita selittelyjä, johdantoja tai mitään muuta. Itse legenda, paikan päällä, Arkkis. Niin, jos et tiedä kukaan Arkkis, niin kohta tiedät. Ja meillä on striimissä semmoinen, että jos te tuutte jossain vaiheessa muun teemään striimiin, te voitte tehdä mahdollisesti Rare Arkkiksen joka puolen tunnin välein. Mä en kerro mikä se on, mutta se tulee näkymään siellä. Eli tämä pitää tulla katsomaan muun teemään striimiä. Paitsi että se on nykyään harvinaisempi. Aha, se on vielä harvinaisempi. Joo, siitä tehtiin ekstra harvinainen. Vielä harmillisempi. Hello! Sieltä tuli Arta paikalle. B-roll. Mitä täällä päristään? Täällä päristään paljon, mutta Juha, varmasti... Lähinnä minä. Ja varmasti monen kysymys on se, että miksi sulla on liikanimi B-roll Arto?
Niin, minkä takia olette Behroa? Tää. Juha saa narkiksen edes. Se on ollut koko ajan. Ei se haittaa. Tämähän tuli siitä, että mä joskus aikanaan otin kuvaamassa sitä magneettikaavastusta. Totta. Ja mä kuvasin semmoisen eeppisen Behro-klipin siinä, missä mitähän kaikkea siinä tapahtui siitä pari vuotta. Tai joku reilu vuosi, niin mä edes muista, mutta siinä oli kaiken näköistä. Siinä oli... onko nyt kalastama, onko se nyt tullut? Ei, missä me oltiin. No, siis tuolla koleraalta. Koleraaltaassa. Niin, koleraaltaassa oli hai. Ja sit siellä oli joku hukkumassa joku ihminen ja sit se pelastettiin sieltä hailta. Ja mä kuvasin sen kaiken ja sitten... Se oli vähän liikaa ihmiskunnalle, että koleraaltaassa on haita ja toi poliisi tuli takavarikoimaan sen klipin multa. Joo. Ja kukaan ei ole koskaan nähnyt sitä. Se oli väkivaltainen hetki, joo, mä muistan sen. Ja nyt se on jossain arkistossa se mun kuvaama klippi ja mutta täyttä totta. Niin. Siis. Joo, ja kukaan ei ole koskaan nähnyt sitä. Se on legendaarinen klippi ja tästä syystä mun nimi on Behro. Kyllä. Legendaarinen Behro. Ja kun kysyttiin siitä, että kun ei ole Edu Kehäkettusta ja se on tosiaan niin, että meillä ei saa olla espoolaisia juontajia. Se on meidän sääntö muuntajien puolella ja ei vaan tule tapahtumaan. Et pahoitteluni, mutta näin se vaan menee. Mikä sun MP on espoolaisista? No espoolaisissa on semmoinen homma, että ensinnäkin Espoossa... on niitä rikkaita suomalaisia, ja mä vihaan rikkaita ihmisiä, jonka takia mä tietenkin vihaan luonnollisesti espoolaisia, mutta se on se ainoa ongelma. Yksi iso ongelma on se, että ne menee niin paljon sauvakävelyllä, että mua vituttaa katsoa sitä toimintaa. Mä en vaan kestä ja siedä sauvakävelyä. Oletteko muuten huomannut, kuinka paljon Espoossa on liikenneympyröitä? Niin, siis niitä on käytännössä, niitä on kävelyteissäkin siellä liikenneympyröitä. Siis se on ihan tautinen se määrä. Lupu kertoo teille liikenneympyröistä, niin Juho voisi kertoa sen MP:n Elon Muskista. Elon Musk. Täytyy sanoa, että siinä on yksi ihminen, jota mä en ymmärrä. Samaan aikaan. Okei, aloita vaan. Joo, siis niinku siis koska se, jos miettii, että niinku Elon Musk, sehän ei oikeasti itse tee mitään. Siis sehän ei ole mikään sellainen insinööri, joka omin kätösin vaan hoitaa ne kaikki asiat. Vaan siis silloin ne työntekijät siellä, jotka tekee suurimman osan hänen puolestaan. Ja Elon Musk on käytännössä vaan kokoinen työntekijät tekemään tiettyjä asioita, mutta silti häntä pidetään jonkunnäköisenä idoneena siitä huolimatta. Ja mä en yhtään ymmärrä, mistä tämä voisi johtua. Ja toinen tietenkin, mikä mietitään siinä, että meillä on kapitalistista realismia, kuten Mark Fisher kirjoitti omassa kirjassaan, niin tietyllä tavalla, kun yksityinen sektori ja sitten julkinen sektori yhdistyy, niin poliittisesti politiikka tulee vaan olemaan siinä mielessä hallinnollista politiikkaa. Ja nyt on loppu tai niin kuin se, että... Noin. Varmasti nyt kuulet monta mielipidettä samaan aikaan ja joo, onneksi olkoon. Tällä me säästetään aikaa yleensä meidän produktioissa. Joo, kuten huomaatte, niin meillä on mielipiteitä ja vahvoja semmoisia. Nyt kun meidän täytyy tiivistää tämä tähän, niin kuin teille tähän yhteen pätkään, että te vähän näette, että mikä on muun TV, niin meidän täytyy vähän niin kuin esitellä tätä kaikkea meidän puolta tässä kerralla. Missä nämä muun TV:llä nyt on? No siis totta kai just siellä, mistä voisitkin arvata. Eli täällä. Mutta myös sun mutsis luona. Juu. Ja meillä on tuolla savulohi, sun mutsis on savulohen luona. Aa, oho. Juu. Kaikkien äidit on savulohen. Niin, meidän kaikkien mutsit on savulohen luona, jos olette ihmetellyt, missä ne viilettää. Paitsi silloin pari päivää sitten. Niin, paitsi silloin, kun mun mutsi oli käymässä meillä. Chatissa sanotaan, että Stalin ei tehnyt mitään väärin, mutta mä en tietenkään voi tähän ottaa mitään kantaa, mutta se on sun mielipide ja näin se on. Jaha, siellä tulee taas vahvaa mielipidettä meidän omaan chattiin. Ketä nämä Kawaii Beats-tyypit oikein on ja miten ne liittyy demoihin? Hyvä kysymys, ei mitenkään. Ketkä? En mä tiedä. Ei missään nimessä, me ollaan tää paskapostaus tässä Assembly-striimin välissä. Joo. Me saadaan ne muuta. Me ollaan se paskaposta. Tää on siis semmonen hetki, että kun ihmiset ihan rauhassa on rentoutunut ja istunut sen normaalisti
Assu-striimin äärellä ja yhtäkkiä tapahtuu tällaista, niin se herättää ihmisiä. Kyllä. Ne, jotka siellä unessa, niin on jo varmasti herännyt tässä vaiheessa. Ja siellä puhutaan englantia, en tiedä miksi, mutta terve. Hello, hello all. People. Yes. Yes, hello all England people there. I love England people. And England people are the best people, because they have so much England. Maybe the best. Yes, maybe the best. Yes, the best England. Tuleeko kulli? Ei tule. Ei tietenkään siis, koska tämä on täysin lapsiystävällinen striimi, niin tämä oli tämmöinen vitsi, huumorihomma. Tuottaja tuli tuottamaan. Vähän olisi voinut haluaa bänniä, mutta ei ole aina pakko saada sitä. Kuka halusi bänniä? Minä vähän. Mutta ainakin semmoinen asia, mitä tästä varmasti opitte, kun me ollaan täällä esillä, niin jos te olette missään vaiheessa tehneet virhe, että olette tilannut muun TVn kanava, niin kannattaa unsubscribea tällä hetkellä. se on viisasta. Mutta tekniikkanurkka kannattaa tilata sen. Se kannattaa todeta, kyllä. Joo. Siellä on sentään laatukontenttia. Taas se tuottaja juoksee. Herranne aika. Tuotantoarvot on kohdillaan. Lupu jää kakkoseksi. Ei se mitään haittaa. Oletteko te huomannut, että meillä mainostaa Edia? Mä en tiedä, tuliko se selväksi, mutta siis tämä on semmoinen Ed, ja siis se on energiajuoma, jota mainostetaan täällä. Ottakaa, kyllä. Näyttäkää Jeesus, joka istuu meidän Ed. Se näkyy tuossa. No niin, no Jeesus näkyy kunnolla, mutta... Mitä sormi toimii? Tuolla. No. Joo, tuossa on sormi. Nyt se asuttaa Jeesus. Is that beer? No, it is coffee. It is called energy drink. Sieltä iskee arkisen hydraulic press channel. Nyt jos olisi siellä jotain... Oh god! Tuottaja tuli taas tuottamaan tänne. Olemme pahoillamme siitä. Meidän tuottaja ei pitää tuottaa vittu asioita. Eli on paras energiajuoma. Mä sain kiinnikin. Välillä meidän tuottajan pitää tuottaa, niin joskus tapahtuu tämmöisiä tilanteita. Yleensä meidän tuottaja ei ole väkivaltainen, mutta joskus... No. Tuolla on rarearkis, mihin mä näytän. Tuolla, rarearkis. No, joo, näinkään välillä saatetaan jopa vahingossa saada rahaa. Paitsi että mä en tiedä, saadaanko rahaa tästä. Ei vittu taas jytisä. Sieltä tulee tuotta. Ei se mene hyvä. Okei, jos siellä on mitään modeja paikalla, niin tää on itse asiassa aika mielenkiintoinen kysymys, mikä on multa jäänyt ihan täysin välistä. Kuinka pitkä meidän slotti on? Niin, kauanko niin, me tässä teitä viihdytetään? Kauan meidän pitää päästä? Volte oli siellä chatissa ainakin, tietääkö Volte? Ei on ok, mutta itsellä olisi kyllä tuo mansikamakuinen nokku, tuo main weapon. No tietenkin mun täytyy olla täysin eri mieltä, koska mun sopimus velvoittaa tähän. Itse asiassa mä mietin sitä, että te tiedätte, eli mä oon jo tehnyt sen aikaisemmin tänään päivällä. Mulla on semmoinen lokkikuiskausjuttu, niin vedäks mä sen niin tässä vaiheessa? Okay. Mutta se täytyy eka alustaa, että mikä lokkikuiskaus on. Kyllä, eli aikoinaan mun TV:llä ilmestyi tämmöinen sketsi. Mun mielestä se oli enemmänkin semmoinen filosofinen ohjelma. Lokkikuiskaa ja sieltä tuli slottijuttu, niin... Paitsi, että mä aloitin. Niin mä pystyn kommunikoimaan lokkeen kanssa ja siinä on tämmönen hienovarainen ääni ja mä en tiedä miten toi mikki saa sen kaikki ne taajuudet sieltä ala- ja ylätaajuudet, mutta mä voisin nyt aloittaa. Älä tee sitä tässä. Mene tuonne hallin toiseen päin. Niin, ei kun nyt vaan tästä vaan. Mä teen sen tässä. Okay. Eli ei se ollut toi. Ei se ollut toi. Mä vaan lämmittelin. Lähtee A-sta. Joo, eikö? Mutta mä tein sen niinku sille yllättää, että osaa odottaa sitä. Kyllä. Se muuten kai joku muutama sekunne. Tuolta kuuluu takaa. Mitä? Siinä heräs loputtiin. Joo. Tervetuloa mun TV-striimiin. Saman tien pittu unsubscribe. And I guess katsojista lähti.
And I guess the English listeners also understood that Zeagle voice. Mä ajattelin, että sä vedät sen vielä englanniksi. I can do it in also in English. So, englanniksi lokki kuiskaa. No niin, englanniksi. Here it goes. Se kieltävättä vähän erilainen. As you could hear, it was a bit different. But did you understand it better? Englannissahan sanat on lyhyempiä. Niin, niin kyllä. Tämmöistä ihan normaalia kontenttia. Tässä siis niinku, tätä on. Meitä kannattaa seurata. Ei me aina lokki kuiskata, mutta tässä nyt täytyy esitellä tätä meidän. The amount of rally English is fabulous. I know. Like what you mean? Yes. Olen pahoillani, mutta tuottaja on tullut tuomaan taas. Siinä on teippiä. It's a nice weapon. Teippiä on my balcony just passed out. Jostain syystä kaikki englanninkielinen chatti heräsi täysin tähän mun lokkikuiskaukseen. Mä ymmärrän. Se on vähän semmoinen seireeni kutsu. Engelsmanneille. Olen joskus miettinyt, että mä voisin mennä, kun yleensä mietitään, että mitä saisi naisia luokseen, niin tämä voisi olla mahdollista, mutta näköjään se tuo enemmänkin englanninkielistä yleisöä luokseni. Juho, mikä on semmoinen asia, mistä sä ihan oikeasti haluaisit puhua? No jos mä ihan oikeasti haluaisin jostain puhua, niin tietenkin se on ehdottomasti tämä meidän uusi sote-uudistus, joka on tällä hetkellä käynnissä. Ja se, mikä liittyy siihen sote-uudistukseen, niin... Ei. Tuo pitää olla paljon hämmentävämpi aihe. Okei. Tämä yhdistää sentään kaikki. Joo, no okei. Okay. No, mä voin itse asiassa puhua Jean Baudrillardin erilaisista näkemyksistä siitä, että kun mietitään sitä, että miten meidän virtuaalinen todellisuus on sama kuin meidän oikea konkreettinen todellisuus. Ja ne sekoittuu hyvin vahvasti keskenään, jonka takia meillä ei ole pääsyä siihen. Mä en tiedä, mitä täällä ympärillä tapahtuu. Mua vähän pelottaa tää kaikki, mutta se on ihan normaalia. Mä yleensä joudun pelkään hyvin paljon, kun mä oon täällä muuten EP-striimissä. Koska aina kun mä alan puhumaan jostain järkevästä asiasta, nää alkaa heittelee mua tavaroilla. Ja siis mä vaan haluaisin antaa sivistystä kansalle. Varsinkin mä yritän puhua esimerkiksi eksistentialismista tai jollakin tavalla ylipäätään siitä, mikä on järkevää, niin mun ei aina tehdä yhtään mitään. Ja aina vaan halutaan, että mä huudan tai teen jotain. Ja siis mun mielestä on aivan hirveätä kohtelua. Ja tällaista ei pitäisi sallia missään nimessä, mutta silti ne kuitenkin tekee sitä joka päivä aina. Aina mä yritän sanoa jotain järkevää. Mut siis joo, siis, jos mietitään Jean Baudrillardin filosofiaa, niin todellakin sillä on hyvin paljon merkitystä meidän nykyisessä yhteiskunnassa. Oikeastaan jos mietitään populaarikulttuuria, niin esimerkiksi Matrix teki todella huonon version siitä Jean Baudrillardin filosofiasta. Ja se filosofia, mikä siinä oli, niin ymmärrät täysin väärin, mikä on se oikea pointti, mikä Jean Baudrillardilla oli. Se ja mä saan happea täällä. Hetki, eikö mä ollut vielä aikaa? Mitä pääsin pois täältä? Et sä pääse. Ai en vai? Aliarvioit sä mun voimatasot? Mä pääsin pois. Mut mä voin vaan sanoa siis sen, että todellisuudessa esimerkiksi se, että kun on joku vaikka elokuvaohjaaja, joka puhuu rakkaudesta, niin oikeastaan se vaan toistaa semmosia populaarikulttuurisia rakkaushommia sen ohjaustyössään, että se ei oikeasti alun perin ole kokenut mitään semmoista aitoa rakkautta, mitä se representoi niissä elokuvissa, vaan se on oikeasti vaan se, mikä on yhteiskunnallisesti ohjelmoitu siihen tuomaan sitä esille. Ja mitä tää kaiken voisi...
Mikä tää on? Ah, Vakamin pallo. Kiinnitit huomioon tohon. So is this for the typical Finnish 8 years old? Yes. Yes. We are Jonnes. No, we are not Jonnes. Our followers are Jonnes. Arto Jonne Channel. No niin. Tulisiko joku tähän Juhon vierään muun kuin Jeesus? Mä voisin kuulla kuulle henkisesti tueksi. Haluatko Minttu tässä välissä kertoa, miten näytönohjaimet toimii? Näytönohjaimet on sen niin kuin emolevyn lisäksi se isoin palikka, mikä on koneessa, eli semmoinen niin kuin neliö, semmoinen niin kuin pitkulainen neliö. Ja joskus niissä on RGB:tä, mulla on RGB:tä. Joo, RGB. Ja sit se antaa... Miten tästä meni se ääni? Hetkinen, näytön ohjelma. Kiitos. Okei, no se liittyy jotenkin siihen, miten niinku kuva piirtyy sun näytölle. Tosi ei. Hyvin. Eikö sä muista sitä kuvaa, minkä sä laitoit mulle? Sä selitit tän homman nyt ihan väärin. Tää on hyvä, kun mä haisen. Näytön ohjelma on se semmonen metallipalikka, mikä laitetaan näytön taakse ja sit sillä voidaan nousta. Joo, tosiaan, näytön ohjelma on siis se, mikä pitelee näyttöä. Tän piti olla tekniikkakanava ja saat ihan... Joo, näytön ohjelma on se, mikä pitää näyttöä paikoillaan. Ja sit sä voit kääntää sun näyttöä ylös, alas, vittu vasemmalle oikealle, istuu, seisoo, nukkuu, makaa. Tämmösiä juttuja. Mä oon tekki-asiantuntija. Mä teen meidän tekki-uutista. Saat olla habanero. Mitä tekee meidän tekki-sisällä? Joo. Onks muita? Mitä miten prosessori toimii? Oh no. Prosessori on semmonen niinku tosi pieni neliö, mikä koneessa on. Ja se on ihan siinä emolevyn niin kuin, tavallaan keskellä. Se ei välttämättä ole sillain, niin kuin, fyysisesti keskellä, mutta se on sillain, niin kuin, jos ajatellaan, että se on niin kuin, henkisesti keskellä. Niin... Prosessorit prosessoissa. Se on siellä henkisesti keskellä. Ja se niin kuin, auttaa niin kuin, emolevyssä, jos kulkee niin kuin, sähköä, niin sit se prosessori on sillä että se antaa sen tiedon sille sähkölle, että mitä sen pitää niin kuin, niitä ykkösen nollia heittää sinne niin kuin, muihin asioihin. Eli se on niin kuin liikennepoliisi sieltä. Se on, prosessori on tärkein osa koneesta. Eikö virtaa jo? Eikö se on niin kuin, se aivot? Joo. On mikä on sitten se konehuone siinä setissä? Mitä? Mikä on siinä sitten se konehuone? Missä setissä? Konehuone on siis se... Sä nyt selität siellä. Kuhan selitän? Anna nyt olla. Minttu on se, joka täällä tietää tekistä. Niin, okay. Et sinä. Niin, älä nyt saadaan tulla siinä päätämään. Vittu. Ihme se voi vaan. No niin, Das Prey mainittu. Siis tää ei ole todellista. Onhan tää todellista. Ihan kuule tätä, sä katot koko ajan. Niin. Hei, jos sä haluat parempaa selitystä, käy kysyä niinku vittu ihan keneltä tahansa. Aikaisemmin on nyt kerran, jos meidän vittu YouTube-kanavaa. Me ollaan mainostettu tekniikkanurkaa. Juha sanoi jo, että unsupatkaa kaikki menetään. No niin, mitä mun pitää selittää seuraavaksi? Vähän sieltä tulee vaan, että vittu selittää. Itse asiassa mä kiinnostaisi tietää se, että koska tietokoneessa on aina se, että siinä on nollia ja ykkösiä. Miksi siinä ei ole koskaan kakkosia? Kun paskoja tietokoneita. Aa, milloin tulee kakkosia? PC2. Joskus tulevaisuudessa PC. Niin. Sitten kun tulee PC2. Niin, oot hetki. Ehkä mä voisin vähän tästä nousta. Toi on ihan hyvä paikka aina olla nyt. Toi on varmaan aika mukkakuntava asento. Mä voin tässä kohtaa reenata nyt tätä mun veivaamista. Aha, just siinä kohtaa sitten. No ei nyt herran jumala, kun tuolta ei kuule takaa mitään. Ai niin. Sä voit meidän striimissä sitten.
Koska tää on vakavaa. Mä laitoin sen äsken muutelle, mä luulin, että se pyysi. Niin, nyt täytyy vähän arvostaa sitä. Okei, otas mä nousin silleen, että mulla on selkä jotenkin edes suorassa. Toivottavasti tää polte kestää. Se kestää pitkään. Tosiaan mä tunkin vaan suuhun jonkun chili. I'm very sorry about all the England people. England. Yes, we... Pitäisikö tän olla niinku jotenkin hauskaa? No ei. Ei. Me... Tää pitää olla kringeä. Yritetään vittu niin väkisenä. Siis tää kaikki on ironista. Kai tajus, että tää on kaikki ironista. Ei, kun tää on meidän kontenttia. Aika tää on sitä, mitä te... Eikö se on totta itseasiassa? Tuutte kattomaan. Juho, kerro, onko Intel 10 sukupolven i5-prossut hyviä? No todellakin on erittäin hyviä, mutta toi väärä chatti, me otan vaan nimittäin vain tuota Assembly TV-chattia. Noin muun TV:n katsojat, mä en ollenkaan noteraa ne kommentteja. Te ette ole mitään tällä hetkellä. Me myös kohdellaan meidän omia katsojia ja seuraajia tosi hyvin siis. Niin. Jos se on itse asiassa jännä, koska niinku, mä en ole ikinä välittänyt meidän katsojista. Ja tota, mä en ymmärrä, mitä kukaan voisi välittää, koska ne on vaan kasvottomia ihmisiä, että sä tunne niitä. Mä välitän teistä. Tosi hyvä mainostaa meidän kanavaa. Kyllä. Meillä on täällä tälläkin hetkellä kaksi katsojaa. Itse asiassa meillä on 5 minsaa tässä aikaa. Mun mielestä Juho voisi avautua meidän katsojista. Joo. Siis, ensinnäkin siis suurin osa meidän katsojista on nykyään valitettavasti jonneja. Ja ne vaan pärisee jatkuvasti meidän Discordissa, meidän Twitchin puolella. Ja musta tuntuu, että se oli vaan virhe, että me ollaan tehty Assu-sisältöä sen takia. Että et se keski-ikä on vaan mennyt niin alas. Mä en tiedä missä vaiheessa, katsoinko me jossain vaiheessa jotain vauvoja siellä meidän kanavalla. Että et se YouTube-algoritmit alkaa miettiä, että oho, tää, niinku, tää vetoo tosi paljon 11-vuotiaisia ihmisiä. Ehkä näillä vetoisi myös tämmöiset niinku lelukanavien katsojatkin. Ja mä veikkaan kyllä, että se kommentoinnin taso ei muuttu siinä vaiheessa yhtään, vaikka se keski-ikä meni siitä 11 vielä sinne 8 tai 6 ikävuoteen asti. Sekä oli se syy, minkä takia meitä lähti 90% mainostuloista. Se voi itse asiassa olla totta. Mutta sä kumminkin sanoit, että niinku, sen kyseisen ikävuoden ihmisiin, että sä kumminkin noteraat, että ne on ihmisiä. Joo, ne on ihmisiä. Määritelmällisesti. Okay. 4 vuotta aikaa sä voit kääntää vähän vielä lisää sun... 4 vuotta. 4 vuotta. 4 vuotta. Anteeksi. Ei enää pitkään, hei. Ei enää kauan. Sosiaali media on juotu täällä. 4 minuuttia aikaa sä voit vähän tota... Miksi mun pitää olla niin paljon äänessä? Niin sä voit kertoa meille markkinoinnismista, vai sä mitä se nyt olikaan. Vetää vielä enemmän täysin. Aha. Sulla on 4 vuotta nyt aikaa kertoa. Sä voit kertoa Assuista ja Jonneista. Mm. Nyt hommaa meille bännet. Ai mitä homman bännet? Mitä sä lupu teet? Älä tee tota. Mä laitoin sen pois. Se piti ääne. Ei sun ihan bännejä tarvitse hommaa, mutta joo. Liippasta. No en mä itse halua tehdä, koska mä haluan, että mä voisin motivoida jollakin tavalla tässä viimeiset 3 minuuttia. Koska te kaikki olette siellä ruutujen toisella puolella, ja me ollaan täällä ruutujen toisella puolella. Siitä huolimatta meillä on jonkinlainen yhteys. Ja niin on myös teillä jokaisella moniin muihinkin ihmisiin. Mutta miksi pitää yllä sitä yhteyttä? Loppujen lopuksi ne ihmiset on vaan teidän tiellä. Ja kun ne on teidän tiellä... Siivotkaa ne pois. Teillä on parempi olo yksin. Te pääsette teidän moniin tavoitteisiin, niin työelämässä kuin opiskelussa. Kuka tarvitsee kavereita? Kuka tarvitsee vaimoja, rakastetuja, mitä tahansa? Susta voi tulla seuraava, parempi Elon Musk. Elon Musk 3.0. Hashtag. Muistakaa laittaa teidän someen ja levittää tätä sanomaa kaikille. Koska te jokainen olette itsenne arvoinen ja kaikki muut on tiellä. Ja seuraavaksi haluan antaa nämä 2 minuuttia aikaa kaikille muille ihmisille tässä, koska en minä voi ottaa tätä kaikkea tilaa, vaikka tietenkin minun pitäisi ajatella vain itseäni, mutta joskus tapa ajatella muita on ajatella itseään. No lupu. Näin niin kuin bännejä saamatta, kerropa. Sun mielipiteitä. Mun mielipiteitä? No siis, mä en vielä tähän päivään mennessä ymmärrä. Ui, vittu, kerro pysäköinnistä. En mä jaksa. Mä haluan käyttää tän viimeisen... Assujen pitkä. Ihmiset on... Sulla on lähtenä ihan paskoja kuskeja, joten se on niinku hyvin lyhyt. Mutta... mutta me siis kannattaa ihan ehdottomasti katsoa meidän sisältöä tekniikkanurkassa.
Tekniikkanurkka on siis hyvä kanava. Mä en tiedä, missä nää, mikä tämä muu TV-yöstä nämä huutaa. Mutta suosittelen Tekniikkanurkka. Siellä on asiasisältöä. Lupun kanavakin on ihan ok, mutta sinne ei ole tullut pitkään aikaa mitään. Arkki, sano jotain. Fuck. Kohta sattuu, kun menen kakalle. Ketä sattuu? Mua. Tulee semmonen laavakakka. No niin. Lupu. No. Viimeisen 2 minuuttia avaudu pysäköinnistä. Messukeskuksen pysäköinnistä. Ai messukeskuksen, joo, siis jos jotain tarvii rutista niin kuin tällaista tavallista assemblystä, niin se on se messukeskuksen pysäköinti ja se lastaussysteemi. Se on siis se summerilla, se on niin kuin silleen melkein ok, mutta ei lähellekään. Mutta vinterit, ne vastaan meinaan tuskaa koittaa saada kamoja sinne halliin. Mutta mun on pakko sanoa silti, että vaikka niin kuin winterassemblyjen pysäköinti ja se niin kuin lastaussysteemi, että se on perseestä, niin jos joku, niin Landtrekkien lastaus. Oh my god, se on niin kuin ihan oman tasoisensa helvetti. Se on niin kuin sinne, kun edes yrität mennä mukaan sillä tavalla, että sua ei niin kuin rupea vituttaa ja sä tarvit jotain niin kuin terapiaa sen jälkeen, niin ei tule tapahtumaan. Se, niin kuin, siinä kohtaa mennään niin kuin sellaisiin sfääreihin niin kuin ihmismielen syvimmissä vitun sopukoissa, että eikö tämä nyt voisi jo loppua? Mä oon ihan samaa mieltä kuule Protofikin kanssa. Voitteko te painaa sitä punaista nappia? Mä veikkaan, että tekijät on huomannut siellä assemble-puolelle, ettei tämmöistä voi näyttää enempää. Ei muuta kuin taas jatkakaa meidän seuraamista. Tulkaa katsomaan, kun meidän striimi jatkuu täällä päin, että mitä me oikeasti täällä tehdään. Sinä hyödyt siitä, mitä Jims tietää. Jims.fi. This is Jake. His data just leaked online. If Jake doesn't react, a fake Jake could ruin his life. Luckily, Jake has F-Secure ID protection, which helps him prevent identity theft. We'll be right back.